Tänään ollaan aika ainutlaatuisessa paikassa. Ollaan Tyrvännön järvikalastusmuseolla ja museo meille on esittelemässä kotiseutuneuvos Erkki Ulama. 1960-luvun vaihteessa Tyrvännön kunta luovutti tämän Tyrväntöseuralle ja tähän perustettiin talonpoikais- ja järvikalastusmuseo tai kalastusmuseo. Kuitenkin jo silloin alkuvaiheessa katsottiin, että tämä tila kotiseutumuseona on liian pieni. Ja niinpä sitten tein esityksen, että tämä muutettaisiin järvikalastusmuseoksi tyrväntöläisen, jolle järvikalastus on ollut hyvin ratkaiseva elinkeino ja elinmuoto vuosisatoja. Ehkä tässä ensimmäisenä pitää näyttää Tyrvännön kunnan vaakuna. 2 kuhaa hyvin kuvaavat tyrväntöläisyyttä. Tuota Vanajanselkää merkittävänä kala-aittana ja tyrväntöläistä ammattikalastajakuntaa, olihan heitä parhaina aikoina liki 30. Wow. Tämä on päähuone tässä museossa, kuvaa tyrväntöläisen kalastuksen historiaa. Ja oikeastaan tuolla seinällä oleva taiteilijan Pentti Hammarbergin näkemys tyrväntöläisyydestä kuvaa tyrväntöläisyyden kulkua tuolta Lepaan Tuulimyllyn Kappelinmäeltä tänne Suotaalan kylään ja sitä, miten kalastus on ollut merkittävä tyrväntöläisessä elämän muodossa. Tyrvännössähän tietysti on kalastettu jo hyvin kauan, mutta varsinainen ammattikalastushan täällä alkoi 1800-luvun loppupuolella. Silloin alkoi muodostua ensimmäiset päätoimiset ammattikalastajat. Täällä oli nimenomaan jo maataloissa ollut kalastajia, isäntiä ja heidän ehkä renkiäänkin, muonamiehiään, jotka täällä ja torpparit, jotka kalastivat. Ja ehkä merkittävämmäksi kalastajaksi muodostuikin nimenomaan Kaarle Anttila. Kaarlehan on tästä Suotaalan kylästä, missä tämä kalastusmuseo on, täällä ollut maanviljelijä ja hänhän nimenomaan aloitti kalastuksen 1800-luvun loppupuolella hyvin merkittävästi. Hän oli varsinainen verkkokalastaja. Mutta ehkä merkittävin osa hänen tuotannostaan oli sitten tämä ravustus. Tämä koko Vanajavesi ja tämä Vanajanselkähän oli Suomen rapuaitta. Ja täältähän vietiin vaunukuormittain Pietariin rapuja. Nimenomaan täällä oli rapuryssiä kesäisin, jotka ostivat täällä rapuja. Ja jos katsellaan niistä kaloja, mitä täällä sitten parhaiten saatiin, no kuhahan on ollut tämän Vanajanselän ehdottomin kala. Se on ollut todellinen hyötykala ja ruokakala ja se on sitä edelleen. Mutta myös hauella, lahnalla, ahvenella ja talvisin mateella oli hyvin suuri merkitys. Sitten mikä on ollut yksi merkittävä kala on ollut kiiski. Nämä rapuja ostaneet rapuryssät ostivat hyvin mielellään kiiskiä, koska Venäjän tsaarin mieliruoka oli kiiskikeitto. Yksi kalanpyydys, mä haluan esitellä, on tuo liistekatiska. Silloinhan korjattiin kaikki kala. Ja nimenomaan tuo liistekatiska oli tämän kaiken kalan tuoja. Muun muassa kuha ja nämä arvokalathan meni enemmän myyntiin ja suolaukseen, mutta oli niin sanottu väenkala. Eli silloin syötiin särkeä, silloin syötiin jopa sulkavaa. Varsinkin viimeisen sodan aikana oli hyvinkin paljon sulkava ruokakalana. Ja nimenomaan kalavesiä hoidettiin niin, että kaikki kala kalastettiin, ei sieltä otettu pelkästään sitä arvokalaa niin kuin tänä päivänä. No mitä sitten tuli tämä harrastuskalastus tänne, niin pilkkiminenhän on alkanut jo 1800-luvun lopuilla, mutta tuo Vanajanselän kuuluisa uistelukausihan alkoi oikeastaan 1920- ja 30-luvulla. Ja vielä sodan jälkeenkin sitten jatkui. Siellähän oli parhaina aikoina satoja veneitä Vanajanselällä soutamassa uistinta ja pääkalahan oli kuha, jota siellä pyydettiin. No toi merta näyttää aika samanlaiselta kuin nykyäänkin. Se on vaan pärettä, nykyään se on muovia. Kyllä vaan. Rapumerrat olivat näitä päreisiä ja
Tässä nyt kertovat nämä vanhat kalastajatarinat, että ei siinä tarvinnut kuin pärekorin. Niitä sai suurin piirtein tuolta Lepaan virran rannasta poimia pärekoriin näitä rapuja, että niitä oli todella niin paljon. Se on köydenteko. Laitekalastajathan oli hyvin kekseliäitä. He rakentelivat itse erilaisia apuvälineitä tähän kalastustyöhönsä. Ja tässä huoneessa on keskeisesti Eino Wärm, hän on täältä Suotaalan kylästä. Hän on viimeisiä ammattikalastajia, jotka on suuremmissa puitteissa täällä kalastaneet. 1960-luvulla ja vielä osin 70-luvun aluillakin. Tuo Vanajan selkä on meidät tyrväntöläiset pelastanut monesti ja mä uskon, että se pelastaa vieläkin meidät. Ei se meitä unohda.